Royale. Please. Let's hit the drop zone here. Copy that. Scavenger Ruby. Contract. Bomb. Scavenger Fire. Contract. Oh yeah, muntah kah, muntah kah, muntah kah. Friendly contact. Edge. Yup, yup, yup. Miss. Okay, mä kierrän. Enemy soldier nearby. Joo, tässä on kaikki kolme. Siinä yksi tuli sisään, yksi tuli sisään. Ei sun vasemmalle. Viimeinen kaveri tuolla. I'm on the shooter. Kaikki. Neljä tiimiä vielä mieti. Oho. Niillä on etu. Nyt kun voisi vetää gasplay, niin... Okei, okay, yhden. Heitä flashi, flashi, flashi. Tää pelaa ihan hyvin. Tää lukee ihan hyvin tätä hommaa. On siinä oikea lukava. You're right, you're right. There's a guy. Behind you now. You've made it to the top five. Target cannot escape me. Just tätä mä tarkoitan. No kaksi ykkönen se itse downissa voi. Se on voitto vai? Tää oli downs. Ei haluu.